Painaa sen päälle. No niin, nyt me ollaan täällä Kurjenmäki-kodissa ja meillä on täällä 102-vuotias. Eikö se ole kohta 102-vuotias? Hän on syntynyt 1916. Hän on syntynyt. Ei. Niin, hän on Toini. Ja nyt mä kysyn Toinilta, että mikä parasta on ollut tässä 100 vuodessa? Mikä tässä on nyt mennyt, niin kuin vilahtanut äkkiä, eikö ole? Mikä siinä on parasta ollut? Sä sanoit, että äskettäin, että hyvä hoito nyt, mutta jos muistelet vähän takapäin, niin. Mitäs niitä on siinä ollut? Se on aina mukava olla tullut tänne, kun täällä esitetään ja lauletaan, saa yhtenä laulaa ja olla vähän aika yhdessä kaikki. Joo, ja semmoista mä en osasta sen paljon oikein, mutta hyvältä tuntuu. Hyvältä tuntuu, joo. Niin. No nyt kun puhuit musiikista, niin me voitaisiin yhdessä laulaa se Kotimaani ompi suo. Kyllä. Aloitatko sä? Mä en muista sanoja, sä muistat paremmin. Joo, niin toi kurkku aina tuo. Niin. En mä muista, mutta vähän. No vähän. Ensimmäinen säkeistö. Joo. Kotimaani ompi Suomi, Suomi armas synnyin maa. Sillä valkolätvä tumi, ahon laita reunustaa. Sillä valkolätvä tumi, ahon laita reunustaa. Siellä äiti ensi kerran tuuritti vuolehdossaan. Siellä ensi kerran kuulin linnun laulun letossa. Siellä ensi kerran ymmärretty sydämi liene ollut tahto Herran, kun se päättyi suurelmiin. Liekö ollut tahto Herran, kun se päättyi suurelmiin. Hienosti. Pyyhitään tuosta kyyneleet. Ja nyt me katsotaan kameraa ja toivotetaan Suomelle hyvää syntymäpäivää. Eikö joo? Sanotaan yhdessä. Hyvää syntymäpäivää. Suomi. Suomi.